Moi! Viime videolla kiinnitettiin tähän Atoman alumiinilevyn pintaan uudet pinnat. Eli mullahan on tässä toisella puolella Atoma 140, eli karkea, mä en ole vielä käyttänyt sitä ollenkaan. Ja sitten on tämä kuviollinen Kenson 400. Nyt olisi tarkoitus testata oikeastaan ensimmäistä kertaa, että miten hyvin tämä toimii ja onko tämä parempi oikeastaan kuin se puhdas Atoma 400, jossa on tasainen pinta. Eli onhan se selvä, että kaikilla hiemakivillä tästä ei sitä hyötyä saa, toisilla voi saada aivan hurjastakin hyötyä. Eli mikä tämän kuvioinnin ensisijainen tehtävä on tässä? Jos tarkkaan lähdetään katsoa tätä kuviota, niin meillähän on neliöitä, jossa on ihan selkeät tuommoisia vähän yli 2 millin välisiä alueita tuossa. Mun mielestä se ehdottomasti tärkein tehtävä tällä kuvioinnilla on, että se helpottaa huomattavasti sitä tasoituskiven liikuttamista siinä kiven pinnalla. Hiemokivet on täysin erilaisia tasoitettavia. Joku toinen pehmeä hiekkamainen kivi voi olla todella helppo tasoittaa. Ja sitten taas sellaiset tietyt keskikarkeet, vähän jopa sitkeäpintaiset, ne voi olla semmoisia tosi semmoisia nihkeitä nahkeita, niitä on tosi vaikea tavallaan tasoittaa. Eli tosiaan sitten kun huomataan, eli tässä on semmoinen perinteinen tasoituskivi, eli tämä Suohiron 280. Tämä on oikeastaan se mun suosituin tasoituskivi, millä onnistuu kaikki perushommat, mutta tämän teho vaan ja oikeastaan se nopeus, se on se syy, minkä takia mä suosin paljon enemmän Atomaa tässä. Mutta toisaalta onhan tässä ihan hurja hintaerokin, että 2-3-kertainen hintaero, niin jokainen tekee sillä ne valintansa sitten. Eli tällä pärjää tosi pitkälle, tällä sä teet vaan, sanoisinko, tasaisempaa nopeammin. No sitten se toinen tärkeä tehtävä on tosiaan siinä, että se samalla kuljettaa sitä liedettä pois noiden rakojen avulla. Eli estää tavallaan se imeytymisen, mutta myös helpottaa sitä liikuttamista, kuin se mönjä sieltä lähtee alta pois. Kokeillaan muutamalla esimerkillä nyt, kuin tämä toimii. Okei, testataan se ensiksi tällä mun suosikkikivellä, eli Naniva Socera Pro 800 kivellä. Eli mä oon yleensä käyttänyt tätä yhtä ja samaa puolta, mutta mulla on täällä tämmöinen epämääräinen toinen puoli nyt, niin katsotaan miten tämä tähän puree. Eli kyllähän nyt suositus on, että kivi totta kai on märkänä silloin, kun sitä lähdetään tasaamaan. Ja nyt mä ajattelin, että me vedetään nyt muutama veto tällä 140 ensiksi. Ja nyt aina muistutan asiakkaita siitä, että Atoman timantti on karkeimmillaan silloin, kun sä sen otat boksista pois. Eli 140 voi olla sellaisia timatin särmiä, jotka törröttää siellä vähän korkeimmalla, jolloin on mahdollista, että sä saat kiven pintaan skraaduja. Eli ei kannata nyt sitä parasta 10-tonniskiveä lähteä ensimmäisenä nyt hinkkaamaan sillä. Eli suosittelen vaikka vetämään jollain veitsellä muutaman vedon tuosta pinnasta, niin varmasti on silloin samassa tasaisessa karkeudessa. Nyt kun 140 vetää, niin sanotaan, että se ei niin helposti tarraa kiinni. Tuosta nyt ihan muutama kevyt veto, siis mä en käytännössä painanut ollenkaan. Eli me nähdään, että se saman tien otti täältä reunoista. Ja tuossa nyt itse asiassa kivasti, nyt se ei varmaan kameralla niin hyvin välitykään, mutta näkyy sitä kevyttä pientä skraadua tuossa. Ja niistä ei pidä olla ollenkaan huolissaan tämmöistä. Ne saadaan helposti pois, varsinkin tuolla 400 kivellä ne häviää siitä. Eli mä en nyt ota enempää, koska mä nyt huomaan, että ei tämä nyt niin syvästi kuopalla ole. Eli kokeillaan tuolla seuraavasti nyt tuolla toisella puolella, eli 400, että miten se toimii tämän kiven kanssa. Eli mä vedin todella kevyesti, muutama veto, niin mä sain tuosta ton 400. Nyt pitää sanoa sellainen pieni disclaimeri tähän, että nyt tasoittaminen ei ikinä ole näin helppoa. Esimerkki kivi, minkä mä ensimmäisenä otin tähän, on Naniva Socera Pro 800, joka ei missään tapauksessa ole vaikea tasoitettava, ja nyt tässä ei mitään semmoista älyttömän syvää kuoppaa olekaan. Eli uusi 140, muutama hassu vetoinen, johon mä sain siitä reunat jo niin sanotusti puhdistettua.
tilanne on ihan toinen, kun sulla on kunnon kuopalla oleva kova kivi, niin joudut hinkkaamaan joka tapauksessa. Eli nyt sitten tällä 400 tehdään toi loppuun. No yksi asia, mikä on ihan selkeästi huomaa, tämä ei tällä kivellä imase niin kuin ollenkaan kiinni. Tämä on niin kuin älyttävän miellyttävä tässä liikutella. No nyt täytyy sanoa, että yllättävän helposti meni. Teinkö mä nyt 10 liikettä ja tavallisella hiemakivellä olisi tämänkin tasoittamiseen ja puhdistamiseen mennyt kyllä huomattavasti pidempi aika, mutta nyt tietysti toi oli täysin uusi, niin sillä oli älyttömän helppo vetää. Tasoittamiseen semmoinen lyhyt oppimäärä myös ohjeistaa, että tavallaan täältä nämä reunat kannattaa yleensä kevyesti vetää, että sinne ei jää mitään törröttämään. Ja sitten monesti se auttaa monen veitsen kanssa, että pääsee lähemmäksi sitä kahvaa tai veitsen sitä tavallaan niin kuin peräosaa, kun se on vähän pyöreä tuo reuna. Okei, laitetaan sitten tämä Socera Pro 400, eli mun tämän varmasti eniten käyttämä kivi. Niin laitetaan se kuntoon. Tämä on selkeästi vähän niin kuin nihkeämpi, mutta niin huomaa, että ei niin helposti liiku tässä pinnassa, mutta tosiaan niin mä sanon, että se 400 ilman näitä kuvioita, muistan, että se tarraa huomattavasti helpommin kiinni tähän ja ihan kevyesti vielä tossa. Onhan se tietysti ilo tasata tämmöisellä täysin uudella kivellä, kun tämä menee niin vaivattomasti. Okei, katsotaan sitten, miten tämä käyttäytyy lasikivi 500 kanssa. Niin tässä ei varmaan mitään kuoppaa olekaan, mutta laitetaan siihen pieni rasterointi päälle. Niin lasikiven pinnalla tätä on älyttömän helppo käsitellä. Eli no on siinä pikkusen jotain muotoa, että ei ole ihan suora, että on näköjään tuolta reunasta mulla mennyt pikkusen niin vinoon. Okei, eli tonne jäi vähän viivotosta näköviin, mutta kuten mä oon monesti sanonut, niin se on aivan yksi lysti, jos sulla niin kuin hiemokivestä joku reuna vähän dyykkaa johonkin suuntaan. Tärkein alue on just toi keskialue, mitä me käytetään. Niin mä en niin kuin kiinnitä oikeastaan huomiota kuin tietyissä tilanteissa sitten, että kivi on aivan täydellinen. Tässä mulla on Naniva Advance-sarjan 8-tonninen, eli vanha Superstone 8-tonninen. Ja niin se on pinnaltaan nyt likainen tuossa ihan puhtaasti. Niin tämä tiedän, että nämä kivet on semmosia, mä käytän sanaa nihkeä. Eli tavallaan se pinta on semmoinen vähän sticky. Eli imasee tasoituskiveä ihan eri tavalla kiinni ja ei ole maailman helpoin missään tapauksessa tasoittaa niin kuin sen liikuttamisen kannalta, mutta nämä Superstoneit kautta Advance-sarjan kivet, ne on niin kuin, ne samalla luo tavallaan tämä tuntuma siihen sen hyvän terotustuntuman kautta, se äänimaailma on sitten niin kuin liki hipoo täydellisyyttä. Eli nyt huomataan, että nyt kun se seisoo tuossa paikalla, niin kyllä tämä kivi kummasti vaan tähän tuntuu ihan eri tavalla niin kuin tarttuvan kiinni. Tästä näin, että nyt huomataan tästä, että heti kun sinne enemmän lähti irti tätä keltaista, niin se ei enää pystynytkään liikuttelemaan tuota kiveä tuossa. Eli sanotaan 400 ilman näitä uria, niin ei saisi oikeastaan mitään kunnolla aikaiseksi tässä. Vaihdanpa nyt tälle toiselle puolelle, eli tälle 140-selle. Mitä on kummasti niin kuin tällä puolella vielä helpompi. Eli kyllä mä sanotaan, että tämä kombo, mikä mulla nyt on tässä, että mulla on 140 täällä, 400 täällä, niin mä saan oikeastaan tasattua tällä niin kuin mitä vaan helposti. Ja nyt mä voin kääntää tämän toistepäin tänne. Nyt mä kyllä lotraan vähän tässä. Noniin.
Nyt mulla on liki täydellinen pinta siinä. Taas jäi tonne kulmaan pikkusen mustaa, mutta mä en siitä välitä. Eli nyt mulla on tässä todella hyvä. Itse asiassa nyt olisi ollut toi slarrikin tässä semmonen, että olisi ollut täydellinen hetki aloittaa terottaminen. Eli sä saat ainakin tällä tasoituskivellä älyttömän helposti ja avattua näitä kiviä. Ja sitten tietysti hyvä tapa putsata näitä on tiskiharja. Mulla on tämmönen likainen tiskiharja ollut täällä, eli mikä tahansa muukin harja, niin kummasti saa tuolta noi mutut pois tuolta timanttien raosta. Mä en näitä erikseen mitenkään kuivaa, mä laitan tälleen pystyyn ne tonne hyllylle ja tästä nyt aina tulee tasaisen väliajoin, kun netin syövereistä löytyy väitteitä, että tämä ruostuu. Ja mä en nyt tiedä, mitä ihmiset tarkoittaa sillä ruostumisella, että jos mulla nyt oli noissa irrotetuissa pinnoissa muutama hassu täplä, jotka oli selkeästi jotain ruostetta, niin en mä nyt sitä sanoisi ruostumiseksi. Ja nyt puhutaan siitä, että mä lotraan niiden kanssa joka päivä. Eli kyllä mä sanoin, että kestää oikein käytettynä, eli annat sen kuivua, niin tosi hyvin. Älä laita missään tapauksessa mihinkään laatikoihin. Totta kai kosteena ne siellä alkaa muhimaan. Pari kiviä, mitä voisi vielä testata kuin toimii, niin on monien suosikki Shapton Kuramaku tonnikivi. Tätä mä oon myynyt varmaan yksittäistä japanilaista kivistä kaikista eniten. Niin tässä se liikuttelu on tosi helppoa. Toki tämähän on luonnollisesti kova kivi, ja nyt kun mä kevyesti sitä vedin, niin me huomataan täältä, että siinä on nyt selkeästi tummempi alue tuossa keskellä vielä, eli tämä mulla olikin kuopalla, niin nyt sitä saa vetää jopa vähän enemmän, vaihan tonne 140 puolelle. Se oli itse asiassa tosi paljon mulla kuopalla. Edellinen projekti on ollut sitten vähän tiukempi, mihin mä oon tätä käyttänyt. No niin, nyt hävisi niin ne tummennukset tuosta keskeltä. Ja vähän vielä 400 kiviä tonne toiselle puolelle. Niin nyt se on mulla valmiina seuraavaan käyttökertaan. Eli liki täydellinen. Mulla on täällä altaassa vielä Nanima Standard-sarjan tonnikivi. Mä haluan testata, kuinka se siihen toimii. Eli se tonnikivi on tämmöinen niin kuin pehmeämpi, pidemmän upotuksen vaativa. Ja sitten on tämä Standard-sarjan 220, eli Arato 220, niin, joka vaatii mun mielestä jopa sen puoli tuntia vedessä toimijakseen kunnolla veitsen kanssa. Sä voit käyttää sitä ihan jo 10-15 minuutin upotuksen jälkeen, mutta siinä on semmoinen kumma juttu, että tiettyjen metallien kanssa se vaan toimii paremmin, kun sä pidät sen puoli tuntia. Okei, katsotaan nyt sitten seuraavaksi tämä standardikivi. Vedetään tuohon nyt muutama merkintä, niin nähdään helpommin se teho, miten se tuosta lähtee. Ja mä otan nyt tuolla 400 puolella muutama veto. Ihan kevyt veto, niin reunat on lähtenyt jo puhtaiksi. Eli heti tästä tuntee, että vaikka tämä on niin sanotusti tämmöinen semi-uppokasteltava kivi, niin ei kyllä ole vaikea. Tässä tämä liikkuu päällä niin kuin tosi helposti. Eli nyt tuolla on pieni jälki vaan tuolla kärjessä. Käännetään näin päin. Ja no niin, nyt häipy kaikki merkinnät tosta, eli nyt tuli hyvä. Ja sitten tämä Arato. Mä tuossa johonkin IG-postaukseen just vastailin, että mähän en näitä yleensä tasottele ollenkaan, tai hyvin vähän tasottelen. Eli kun mä käytän karkeita kiviä, niin mä teen sillä aina jotain korjausoperaatiota, ja silloin ei oikeastaan ole mitään merkitystä, että missä kunnossa se on. Tämä on 220, tämä on 400. Timantilla on älyttömän hyvä kyky kyllä poistaa sitä matskua siitä, vaikka tämä ei ole karkeudeltaan pienempi kuin tämä.
Mutta ei tätä kannata niin kuin tässä lähteä sen koommin tuhlaamaan. Eli kyllä mä nyt ilman muuta vaihan tälle 140 puolelle. Nyt mä näen tosta aika helposti, tässä oli mulla niin kuin metallia tarttuneena tossa, eli me nähdään nyt tummemmat läikät on sitä metallia ja tuolta alkaa paljastua nyt tavallaan kohtia, mitkä on sitä kiven omaa väriä. Ei ole täysin puhdas vielä, mutta mä sanon, että se on ihan ok flatti, mutta nyt mua kiinnostaa kyllä tietää. Mä vedän nuo viivat siihen, kokeillaan uudelleen. Eli ne lähti ne viivat saman tien siitä pois, että tuolla on vaan tuota värisävyä, niin sinne on tunkeutunut jotain muuta sisään tavallaan, tai sitten se luontaisesti tuo araton massa käyttäytyy tuolla tavalla, kun se joutuu kosketuksiin metallin kanssa. Se oli se pikainen testi nyt tähän Atoman valmistamaan Kenson brändillä valmistettuun timanttilevyyn. Ja onhan se ilo käyttää tällaista, vaikka hinta on yllättävän paljon, mutta mä sanotaan, että helpottaa elämää huomattavasti tämmöinen iso lätkä. Nämä on siis kooltaan ihan sen standardi hiomakiven kokoisia, eli 210 pitkä ja 70 leveä. Ja kestää kyllä, mä sanon kotikäytössä vaikka kuinka pitkään, mutta niin varoituksen sana myös tälle kuvioinnille, sitä en huomannut tuossa sanoa, että älä koskaan terota sillä veitsiä. Eli tämä on tarkoitettu ehdottomasti vain ja ainoastaan nyt niin kuin hiomokivien tasaamiseen. Eli jos sä lähtisit tuossa nyt veitsellä työntämään, niin mitä ilmeisemmin popsahtaisi timangit irti sitten juuri tuon kuvioinnin ansiosta. Oma vinkki on, että jos haet semmoista täydellistä komboa nyt tasoituskiveksi, niin ei muuta kuin Atoma 140 toiselle puolelle ja tämä Kenzo 400 toiselle puolelle. Tämä oikeastaan kattaa ne kaikki tarpeet nyt, mitä mulla täällä ainakin löytyy. Hyvä, jatketaan tästä. Moi!